Onko paljon energiaa tänään? Joo. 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 No niin. Oletteko te harrastaneet urheilua tai syöneet herkullista ruokaa tai mitä olette tehneet tänään? Moi Tao, tervetuloa. Mikä antaa teille energiaa tälleen? Joga, Okei, ruoka. joo. Teetkö joka päivä, joka aamu? Joo, hyvä ruoka. Minun kissa esimerkki. Joo, lemmikit, hyvä ruoka, Joo. liikunta. Joo, entäs Remia, onko sulla joku hyvä resepti, mistä saa energiaa? Joo. Masoin hua ruoka, risiä ja kala. Joo, terveellistä ruokaa. Joo. Syöttekö vitamiineja syksyllä? Ei, normaalisti ei. Joo. Se on paljon hedelmiä kasviksia. Joo. Entäs Elham, onko sulla joku hyvä vinkki, mistä saa energiaa, kun tulee syksy? Nukumaan tarpeeksi. Se on aika hyvä ja hyvin yksinkertainen Joo. asia. Joo. Paljonko sä tarvit unta? Nykyisin ei minä, mutta minä tarvitsen nukkua hyvin ehkä tämä yönä. Joo, toivottavasti. Joo. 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 Tarvitsetko 6 tuntia, 7 tuntia, 8 tuntia unta? Joo, asti itse asiassa mä nukuin noin 8 tuntia eilen, mutta minulla oli kiire tänään ja nyt minä haluaisin nukkua enemmän. Joo, no niin, toivottavasti se onnistuu. Toivottavasti kaikki menee hyvin. Mä Joo. katsoin, että 29. päivä vaihtuu talviaika. Eli 29. päivä. Siihen ei ole enää about 2 viikkoa, niin sitten me siirrämme tunti taaksepäin. Aina tunti kesään päin tulee talviaika pian. Tänään puhutaan luonto- ja ympäristöteemasta. Ja ensin vähän lämmitellään, sitten katsotaan situaatioita, vähän kerrotaan ja sitten lopuksi mielipide. Tässä on lämmittelykysymykset ja nyt voidaan tehdä ehkä niin, että voisitte kysyä toisiltanne. Voit valita tästä jonkun kysymyksen ja voit kysyä kaverilta, jos näet sieltä participants-listasta, niin siellä. No niin, Tao, onnistuuko? Joo, kiitos. Joo. Onko netti ongelma vai? En minä tiedä, sä yritin käyttää kännykää, mutta Joo. epäonnistunut nyt. Ei onnistunut. Joo. No mutta nyt kuuluu hyvin. Joo. Tässä on, teitä on 5 kappaletta, 5 henkilöä ja 6 vai 7 kysymystä. Niin voit valita yhden kysymyksen ja kysyä keneltä haluat. Minä aloitan. Ja mä kysyn Polina sinulta, miksi sun mielestä luontoa täytyy suojella? Koska ihmiset tarvitsevat
hyvin vointi ympäristö, hyvä ympäristö. Ihmiset tarvitsevat siisti vettä, siisti metsä ja en tiedä, ehkä tarvitsee metsässä sieniä, marjat, se on ruoka. Se on tärkeä ruoka. Joo. Ja ihan ilmaista. Joo. Ei maksa mitään, paitsi sitten, jos joku poimii ja vie kauppaan ja myy. Joo. Joo. Ihmiset tarvitsevat kala tärkeää järvellä. Joo. Kyllä. Hyvä ekologia. Joo. Joo. Se on tosi tärkeä juttu. Joo, hyvä. Okei, kiitos. Nyt sä voit valita tuolta, keneltä kysyt, ja voit myös valita, mikä kysymys voisi olla hyvä. Sano ensin, keneltä kysyt hänen nimi, ja sitten kysymys listalta. Ehkä Remio. Millainen erämä on? Erämä on kuuma. Ja kuiva. Usein seillä ei ole kasveja ja eläimiä. Voimme nähdä harvinaiset kasveja ja eläimiä. Erämaa ei sovellu asumiseen. Joo, asumiseen. Asumiseen. Joo. Joo. Hyvä, hyvä selitys. Sano vaan vielä lisää, mä keskeytin, anteeksi. Erämässä voimme nähdä eläimiä ensimmäiseksi, mikä sanoo kiamel? Kameleita, joo. Kameleita, Joo. Joo. Indiassa on isä eräämiä. Minä ajattelen, että Suomessa ei ole eräämi. Joo. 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 Tosi, tosi hyvä Remi ja selitys. Ja toi, mikä Intiassa on, niin mä luulen, jos katsoo translatorilla, niin se antaa, erämaa on siellä ehkä sama kuin autiomaa. Mutta Intiassa on, sen nimi on ehkä enemmän autiomaa. Ja sitten erämaa on myös Suomessa, mutta se on sellainen metsä, jossa kukaan ei asu. Niin, Joo. Oh, mä en tiedä. joo, joo, Tiedä. erämaa ja autiomaa. Mä luulen, että jos me käännämme niitä, niin ei ehkä ole spesifejä sanoja. Mutta niillä on samoja elementtejä, erämaa, autiomaa. Mutta erämaa voi olla metsä. Ja siellä voi Joo. kasvaa kasveja. Ja voi olla Suomessa myös. Joo. Mutta hirmu Oh. hyvä selitys, Remia. Kiitos. Kiitos, kiitos. Joo. Ja Remia, sä voit kysyä nyt. Okay. Minun kysymys on Elham. Elham,
mihin voit laittaa telttaan? Joo, mielestäni elämässä on erityisiä paikkia, jossa ihmiset voivat laittaa teltan. Erityisesti kansallispuisto. Kansallispuistossa se on ok. Pysytää teltan, mutta joku paikka on kieltetään. Ja hallitus sanoo missä paikassa on hyvä tai se ei ole hyvä. Ja ihmisten täytyy lukea netistä, missä se on ok. Mutta minä tiedän, että julkisessa saarissa teltan laitetaan ei ole ok. Ja ihmiset eivät pysyä siellä yön aikana. Ehkä yön yli. Yön joo, yli, overnight, joo, yön joo, yli. joo. Joo, on sellaisia paikkoja, joissa ei saa telttailla. Suomessa normaalisti sä voit melkein kaikkiin paikkoihin, mutta joo, ehkä on sellaisia saaria just. Täytyy googlata ja katsoa. Hyvä, kiitos. No Elham, sä voit kysyä sitten vielä. Siellä on ainakin Shredfish ja Tao. Tietysti. Tao, voisitko vastata kysymys, mihin myrkylliset aineet viedään? Joo, kiitos kysymyksistä, mutta valitettavasti minä en yhtään tiedä tästä aiheesta. Niihin myrkyllisiin. Varmasti jos minä halusin tietää, minä menen etsimään tietoa netistä. Ja ymmärtääkseni myrkylliset aineet, onko se mistä löytyy, onko se kotuota löytyy? Sitä myrkylliset aine. Missä se on yleensä? Onko se ihan se tietyssä paikassa tai onko myrkylliset yleensä missä se on, olisi? Ja sitä miksi pitää vietää johon muuhun, jos se on se tietty omassa paikassa, myrkylliset on se omassa varastossa. Ja joo. Sitten, eikö se sitä pitää yleensä se myrkyllisten aineet on se siellä, onko se kuorissa tai tämmöinen paketissa on se tietty merkki. Sitä pitää tietää. Se on se perustieto. Ja minkälaiset ovat sitten se myrkylliset aineet. Ja sitten se, siellä on tietty tämmöinen merkit. Joo, kyllä. Joo. Mihin sitten se vietää, se tietysti oma paikka varmasti. Se ihan, se on, se pitää, tämän pitää olla vakava asia. Se ei voi ihan ajatella, että se, mihin se pitää viedä, metsää, vietää. Joo. Joo, vessa, ei voi. Pönter, joo. Ei voi. Joo. Joo. Aika paljon ihmiset eivät selvitä tarpeeksi paljon myrkyllisiä aineita, joskus joutuu jopa viemäriin niin kuin vessan pyttyyn tai niin, se voi johonkin. Vaarallista. Joo. Joo, joo. Mutta sä tiedät tarpeeksi,
koska sä Okei. tiedät, että ne tarvii erityisen paikan, oma paikka, erityinen paikka, ja onneksi internetistä löytyy aika hyvin tietoa. Et ehkä sellaiset sanat kuin ongelmajäte, missä on ongelmajäteasema, tai jokaisessa kaupungissa löytyy joku sellainen paikka. Kierrätyskeskus joskus ottaa ongelmajätettä, ja sitten esimerkiksi auton öljyt, tiedättekö te, mihin ne menee? Autoöljy. En tiedä. Mä luulisin, että kaikki huoltoasemat ottaa vastaan. Ainakin sellaiset, missä tehdään autoremonttia, niin monta kertaa sellaiset paikat ottaa vastaan, mutta kierrätyskeskuksissa yleensä on ja eri kaupungeissa vähän eri paikkoja. Tietty paikka. Kyllä. Hyvä. Haluatko Tao vielä tehdä viimeisen kysymyksen ennen kuin mennään tuonne varsinaisiin tehtäviin? Joo. Mitä kukia ei saa poimia? Tämä onkin Keneltä Svetvis. minun Joo, pitää kysyä? Svetvis on vielä tarjolla, mutta tämä voi olla tosi vaikea kysymys. Okei. Okay. Jotkut kukat ovat myrkyllisiä. Se voi aiheuttaa allergiaa. Joo, se on totta. Tuleeko jotain muuta? Onko Intiassa joku sellainen kukka, jota ei saa poimia siksi, että se on niin harvinainen? Rare. Rare flowers. Suomessa mä voin näyttää. Toi on hyvä pointti, että ne voi aiheuttaa allergiaa. Mut sellainen sana kuin rauhoitetut kasvit. Tuosta luontoon.fi-sivulta, niin täältä löytyy joskus esimerkiksi tämä kukka ei saa ottaa. Mitähän se tarkoittaa? Tietääkö joku teistä, mitä on englanniksi tai venäjäksi tai jollain muulla kielellä? Mitä on rauhoitettu kasvi? Rauhoittaa. Eli ei saa ottaa. Ei saa poimia, on rauhoitettu. Kukan täytyy saada olla rauhassa? Se on. Täällä on myös eläimi. Se on laki, Finlex, Suomen lakimäärä. Et esimerkiksi tämä kukka. Onko se kangasvuokko vai sinivuokko? Niin. Sellainen, mikä on harvinainen, rauhoitettu kukka myös. Voi olla sellainen, mikä ei saa poimia. Hyvä. Se on lämmittely tänään. Mennään tehtäviin. Tässä on teille kotitehtäväksi vähän sanoja. Nämä liittyvät teemaan, mutta tänään ei katsota sanoja, vaan mennään heti tänne tehtäviin. Nyt voit katsoa. Tässä on storytelling kertomistehtävä ensin. Onko sulla jotain vinkkejä, tips, jotakin vinkkejä, miten voisi suojella luontoa? Tai B, Suomessa sähkö on ollut ainakin viime talvena tosi kallista. Onko sinulla joku vinkki, idea, miten voi säästää sähköä? Ja sitten C. Suomessa tosi paljon täytyy lajitella. En tiedä, onko kaikissa maissa samantyyppinen systeemi. Se vähän varmaan riippuu myös siitä, että asutko kaupungissa tai asutko maalla. Mutta olen kuullut, että monessa paikassa esimerkiksi metalliroska on arvokasta ja sitä kerätään. Ja siitä jossain maassa myös maksetaan.
mitä ideoita on, miten sä voit lajitella roskia? Sä voit valita A, B tai C ja kertoa meille sun vinkit. Ja kuka vaan haluaa aloittaa, niin voit ottaa puheen. Vinkit sahkon säästämiseen. Joo. Minun vinkki sammuta valot talossa. Pese vaatet yöllä. En tiedä. No ne on hyvät vinkit tässä jo. Ja varsinkin jos on... Se on tärkeä vinkki, jo. Niin, kyllä, joo. Ja sitten jos on yösähkö, jos asuu omakotitalossa, niin silloin yöllä... Korkea vai... Iso ero, joo. Kyllä, on tosi iso ero. Hyvä, kiitos näistä vinkkeistä. Seuraavat vinkit. Vainko? Ole hyvä. Ei. Joo. Minun mielestäni voimme suojella vettä, multaa ja maa. Sitten voimme kauttaa tai kierrättää asioita. Sitten ala liikaa puita ja voimme istuttaa puita. Joo, älä. Se ehkä leikata on niinku cut, mutta suomeksi me sanoisimme ehkä älä kaada. Älä kaada. Kaada. Älä kaada. Puita. Joo, kyllä. Eli istuta vielä lisää puita, niin silloin, joo. Ja mä korjaan vielä mun virheet tänne. Eli voimme suojella vettä ja maata. Ja mitä sä kierrätät? Kierrätätkö vaatteita? Mitä sinä kierrätät? Kierrättää. Se oli se recycle. Mitä sä kierrätät? Recycle. Kierrätätkö vaatteita? Kierrättää muovi. Joo, muovia. Kierrätättekö metallia? Metallia. Muovia ainakin. Paperi. Joo. Kyllä. Esimerkiksi muovia, metallia ja paperia. Joo, hyvä. Kiitos. Kiitos. No sitten seuraava. Joo. Esimerkiksi ihmiset voivat... Ihmiset voivat kerätä, anteeksi, alusta, anteeksi. Esimerkiksi minä unohtan, mitä minä haluaisin, että minä muistan. Esimerkiksi kun ilma on kuiva, hallitus ilmoittaa kaikille ihmisille, jota syllytää tuulia, on kieltämään. Siksi kun kun me menemme
puiston. Se oli hyvä, tosi hyvä, jos me emme syttyä tulia. Ahaa, okei. Okay. Tai me voimme tehdä tämä erityisessä paikassa. Joo. Joo, eli kuivalla ilmalla tai kuumalla ilmalla voi olla, että tulisi esimerkiksi radiosta tai televisiosta informaatio, että onko se niin kuin tulen tai nuotio ehkä, nuotion sytyttäminen on kielletty. Joo. Joo. Ja myös puistossa ei ole julkinen huolto, joka kerätä roskit. Ja tämä on tosi hyvä, jos ihmiset itse ei jätä roskit puistossa. Joo. Onks jossakin, missä sä asut, niin onko siellä paljon tätä, että ihmiset ei kerää roskia? Näetkö paljon, että ihmiset joo. jättävät roskia? Joo. Joo. Voi harmi. Joo. Joo. Ja joskus näkee myös metsässä ihmiset mikroaaltouuneja, pakastimia, jotakin. Se on ihan kamalan näköistä. Ja kun se olisi ilmaista viedä esimerkiksi elektroniset laitteet joo. kierrätyskeskukseen. Joo, kyllä. Hyvä. Okei, kiitos. Kiitos, Elham. Entä seuraava? Mä yritän. Joo. B. Hyvä. Mielestäni kerätä erilaisia jätteitä eri ämpäriin. Keitä eri värisiä ämpäreitä eri jätteitä. Esimerkiksi punainen vaari muovi jäteille, viheriä ruoka jäteille, Lisa, keltainen voimme keitä murkkulaiset jäteille, esimerkiksi Merkuri ja keitat lakeet patterit ja havittaa turvallisesti joo. Joo, kyllä. Toi on hyvä vinkki. Pitäisi hommata ne sellaisia erilaisia ämpäreitä tai astioita, ämpäri tai astia, mihin ne, kun on eri värisiä, niin on helppo kerätä. Sairaalassa me keitämme tämä vinkkejä kertaamaan erilaisia jäteitä. Joo. Joo, joo, on helppo nopeasti muistaa. Joo, pitääkin ehkä ostaa seuraavalla kerralla eri väriset ämpärit. Hyvä idea. Kiitos vinkistä. No sitten meillä on vielä Taon vinkit. Onko Tao sulla mielessä jotakin? Joo, vinkien luonnonsuojeluun. Vaikka ihminen ei voi vaikuttaa toisten tekemiseen, mutta aina voi itse päättää, mitä itse tekee.
eli miten itse henkilökohtaisesti, yksilöllisesti suojelee luontoa. Esimerkiksi jos luonnossa, metsässä ei heittää roskia kaikille ja aina ottaa se pussi, onko se ottaa se oma roski mukaan itsensä ja sitten heittää tämän lajittelun. Sitten älä turha kuluttaa luontoa, vettä, älä poltaa luonnossa ja sitten toimi luonnonmukaisesti, että turhaa kuluta energiaa. Ja säästä vettä, joo, kotona myös voi vaikuttaa. Ihminen voi myös kulkea enemmän eikä bussissa, yleisessä, julkisessa liikessä. Vähemmän käytää autoja, bussi, mitä se, kaasua, onko se vaikuttaako? Ihminen voi toimia kuitenkin enemmän luonnollisesti kuin ihan kuluttavasti. Luonnon niin. Mä laitan tähän tällä tavalla, että välttää kulutusta. Joo. So avoid, välttää kulutusta. Joo, kyllä. Hyvä. Hirmu hyvät vinkit. Haluatteko lisätä vielä jotakin? Nyt jos joku katsoo video myöhemmin, niin sinne videon chattiin voi myös kirjoittaa lisää vinkkejä. Tässä oli hyviä pointteja. No, sitten mennään situaatioihin. Tässä on tilanteita. Mitä sanot? Sulla on oma kotitalo, oma talo, oma piha, mutta joku ihminen tulee ja pystyttää teltan sinun talon viereen. Sinä menet ehkä ja koputat sinne telttaan. Mitä sanot? Tervetuloa. Okei. Sä olisit vain iloinen. Keitätkö kahvit myös? Ehkä grillataan makkaraa yhdessä. Joo. Joo. Onko muita ajatuksia? Oletteko te kaikki yhtä vieraanvaraisia kuin Polina? Tarvitsetko peittoa? Joo, pääsenkö nukkumaan sinun viereen? Ehkä tämä mies vai nainen, hänellä on mental ongelma esimerkki. En tiedä, ehkä kotiton. Niin, jos on koditon. Joo. Joo. Voi olla, että on koditon ja sitten, mutta ehkä et haluaisi, että hän pysyvästi asuu siinä, että ehkä yksi yö voi olla näin. Joo. Mitäs muut sanotte? Antaisitteko pystyttää teltan sun kodin viereen? Minä sanoisin, hei, olitko sinä ulkomaalainen? Mistä sinä tulet? Eikö sinä tiedä, että Suomessa pitää olla meter etäisyydessä? Ei saa liian lähellä. Ei sinä tiedä tästä kulttuurista mitään. Pitää oppia. Ei saa liian lähellä. Voisiko siirtyä vähän kauemmaksi? Mihin sä ohjaat hänet? Joo, vaikka, joo. Eli se, voisiko siirtyä vähän kauemmaksi, joo. Niin, joo, ehkä tuolla on metsä tuolla lähellä, niin jos menet. Joo, siellä on hyvä paikka, sen voisi, siellä on hyvä paikka, siellä on hyvä paikka, siinä vähän kauppana, joo. Niin, kyllä. Ja kyllähän se niin on, että kukaan ei sinun pihaan saa tulla, että se täytyy ainakin aina kysyä ja neuvotella, mutta tavallisesti kai ihmiset automaattisesti menevät vähän kauemmas. Hyvä. No tässä on nyt se kukka. Katsokaas, tämä on
rauhoitettu laji. Tämä on ehkä kangasvuokko, tämä ei ole ihan sama, mutta myös tämä on sellainen, ei saa ottaa metsästä. Se on rare, se on harvinainen. Ehkä mä kysyn onko se lakki? Lakissa joo, on sitä, joo, ei saa kyllä. poimia tätä. Joo, jos on rauhoitettu, niin se on laki. Joo. Eli silloin ei saa poimia. Vaikka itse asiassa tämä ei ole kovin harvina, niin niitä tosi paljon on helppo nähdä keväällä, kun kevät tulee. Mut ei saisi poimia. Joo, monet poimii kyllä. Mitäs, haluatko Elham kokeilla? Sä katsot, että joku poimii, joku ottaa sinivuokkoja, kangasvuokkoja tai jotakin harvinaista kukkaa maasta ja sä tiedät, että ei saa. Mitä sanot? Ole koske. Minä yritän olla kohtelias ja minä sanon esimerkiksi, anteeksi, tiedätkö, että tämä kukka on erityinen ja lain mukaan ihmiset eivät voi poimia tämä kukka. Ja siksi se on parempi, jos sinä ei poimi tämä kukka ja vain näit sitä. Joo. Joo, vain katsot sitä. Joo. Yeah. Ja ehkä se on kauniimpi metsässä kuin kotona. Joo, joo. Voi olla. Joo. Varsinkin lapset tykkäävät viedä usein äidille kukkia. Tai sitten voi olla, että se on hyvä ajatus, mutta sitten ei ehkä muista tai tiedä, että ei saakaan ottaa. No, tämä on ehkä vähän vaikea. Mä annan tämän Taolle. Tao, sä haluat harrastaa kalastusta virvelillä. Joo. Ja haluat heitellä sitä, mutta sä tarvit kortin. Suomessa täytyy hommata kortti kalastusta varten, jos se on tämän tyyppinen onki. Niin mitä sä sanot? Minä olen toimistossa. Joo. Moi. Minä haluaisin kalastaa ja yrittää saada kalastuskortti. Minä kalastan sillä, että käyttää virveliä heittämistä varten. Joo. Joo. Onko mahdollista saada? Kuinka paljon pitää maksaa? Joo. Onko se kallis? Ja mitä se maksaa? Onko se, tietääkö joku paljonko se maksaa? En tiedä, kallis. 7 euroa. Joo, se on kalastuskortti, joo. Joo, ei ole kallis. Mutta silloin saa vapaasti kalastaa virvelillä sellaisella mato-ongella, jossa ei ole tätä aparaattia, niin se on ilmainen. Kaikki saavat kalastaa, mutta joo, hyvä, meillä on spesialisti paikalla. Joo. Eli kalastuskortti. Mä luulen, että oikeasti sä menet vain internetiin ja ostat kalastuskortin. Tiedätkö, Polina? Se on... Menetkö toimistoon? En tiedä. Minä tiedän, mistä ostaa arkioskista. Joo, okei, arkioskista voi ostaa. Joo. Okei, joo.
Joo, no niin. Sitten voi olla mahdollista, että sinä puhut. Joo, mä joskus googlasin, niin katsoin, että internetistä voi ostaa, mutta R-kioski toimii hyvin sitten. Joo, kiitos. Tämä on ehkä nyt Remian tehtävä. Remia, tykkäätkö veneestä? Joo. Joo, nyt sä haluat, joo, nyt sä haluat ostaa veneen. Mitä puhut? Joo. Hei. Anteeksi, minä haluan ostaa uusi vene, koska minun harrasta minun harjoitukseni on kalastus. Kalastusta. Joo. Mutta minulla ei ole rahaa. Oi. Joo, se on vähän hankalaa sitten. Mä haluan lainaa pankista. Pankista. Auttaako minä Laina Pangista meos mahalwan hankita lupa Joo. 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 Joo, okei. Ja sä voit, haluatko sä kalastusluvan vai haluatko sä jonkun veneen luvan? Kalastusluvan. Kalastusluvan, joo, okei. No niin, hyvä. Selvä, kiitoksia. Joo. Se on ihan muuten mahdollista, että jos ostat jostakin venefirmasta, niin siellä voi olla sellainen osamaksu. Voi olla osamaksusopimus. On mahdollista. Vähän niin kuin autot myös. Auto tai veneet, niin joskus on mahdollista ostaa osamaksulla sillä tavalla. Että ei ehkä venelainaa. No, venelainankin voi saada ehkä pankista. Sitten tarvitaan paperit sinne. Hyvä. Kiitos. Puhdistetaan tämä ja sitten Sredvis, sinulla on ikävä naapuri. Naapuri paljon ehkä huutaa tai on ääniä. Mitä sanot? Kysyn kuten moi, anteeksi, onko sulla lupa meteloi? Sulla lupa. Onko sulla lupa metelöidä? Metelöidä, oh. Okay. Joo. Joo. Ehkä sä voit myös pyytää häntä, että voisitko. Mitä sä voisit pyytää? Voisitko? Be quiet, please. Miten sä sanoisit? Voisitko? Voisitko olla hiljaa? Voisitko olla hiljaa ehkä? Would you please be quiet? Voisitko olla hiljaa? Voisi olla myös, joo. Mutta onko sulla lupa metelöidä? Joo, okei. Okay. Onko joku festivaali tai joku muu? Hyvä, kiitos. Kiitos. No niin, sitten mennään vielä eteenpäin ja nyt me hypätään näiden situaatioiden yli. Täällä on vielä muutama. Lopuksi mielipide. Täällä on 4 kommenttia. Voit lyhyesti kommentoida. Ja oliko meillä muuten Elham sinulle tilanne? Oliko sulla situaatio?
Ei ollut situaatiota. Minä puhun alusta. Okei, sä olit ensimmäinen. No niin, hyvä. Sitten kaikki hyvin. Kiitos. Joo, voitte hetken aikaa katsoa mielipiteitä. Eli oletko samaa mieltä vai oletko eri mieltä? Mielestäni ilmastonmuutos on hopoa, koska se voi aiheuttaa ongelmia luonnossamme, terveydessämme ja työssämme. Sitten ilmastonmuutos vaikuttaa vuoden aikaan, kuten talvi tai kesä esimerkiksi. Sitten joskus ilmastonmuutos johtaa meriveden lisääntymisiin ja jäätikoiden suolamisiin. Suolamaisiin. Sitten nämä voivat vaikuttaa kaikkiin elämään. Joo, ja ne vaikuttavat kaikkeen elämään. Joo, ja selvästi nyt mä kuulin sinun kommentista, niin toi sun täytyy sanoa, koska tämä höpön höpö on niin kuin fake thing, niin sä puolustit sitä, eli ei ole höpön höpöä. Eli se on sinun mielestä totta, tosiasia, koska se aiheuttaa muutoksia terveydessä ja luonnossa. Ja merivesi voi tulee muutoksia, jäätiköt sulavat, vesi voi nousta ja niin edespäin. Joo. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitoksia. Hyvä. Seuraava mielipide. Numero se. Joo, maailmassa on paljon lynnön järjestöjä, mutta jos ne ovat hyvä. Minä luulen, että se riippuu niiden toimintasta. Esimerkiksi WWF on kuuluisempi Suomessa, ja sen verkkosivun mukaan WWF tällä on paljon toimintia Suomessa ja siksi se on hyvä ja uskoinen järjestö. Mutta yleensä tämä järjestöt ovat hyvä paikka. Mutta ihmiset täytyy lukea niiden toimintiasta. Joo. Mutta nämä lunnon toimintia ovat tosi hyvä. Siksi tosi hyvä suojellaan luontoa. Joo, mä kirjoitan näin päin, luonnon suojelemiseen. Joo. Kyllä. Hei, tuossa oli yksi sana, jota mä en
ymmärtänyt. Eli sä kerroit, että WWF:llä on paljon toimintaa Suomessa ja siksi se on hyvä ja sitten millainen järjestö? Muistatko? Hyvä ja... En muista. Se voi olla joku tärkeä tai joku tällainen, mutta... Oh, ai, minä muistan, että uskoinen. Joo, mikä on minä, minä voin uskoa. Uskottava. Aha, uskottava. Peli. Joo, okay. Uskottava. Uskottava järjestö. Hyvä. Joo, hieno sana. Joo. Okei. Hyvä, kiitos. Kiitos. Kiitos mielipiteestä. Vielä. Mä puhdistan. Joo, okei, Polina. Eläin aktivistit, tämä on hyvän tekeväisyysjärjestö. Eläin aktivistit syyllivät eläimiä väkivallalta. He varmistavat etevät metsästäjä tapa harvinaisia eläimiä. Ehkä se no, he auttavat auttavat eläimiä kun he on sairaus ja eläinlääkäri auttaa myös no. Niin, silloin kun eläimillä on sairauksia. Joo. Joo. Joo, mä en ole ihan varma. Minusta se on tosi tärkeää, että joo. Tosi tärkeää ja hyvä, että joo. Eläinten suojelu on tosi tärkeää. Joo. Joo. Näitä on varmaan tosi erityyppisiä eläinsuojelujärjestöjä. Et voi olla joku sellainen esimerkiksi, ehkä toi aktivistit on vähän eri kategoria, ja sitten voi olla niin kuin eläinten suojelujärjestöt, eläinten suojelu, niin siellä on esimerkiksi, tiedätkö, kissataloja, tai jos on kodittomia, on joku hylkää kissan, koiran, kilpikonnan tai jonkun, niin ne ottavat ja suojelevat ja hoitavat. Joo. No. Niin ehkä niin kuin osittain tämä eläinten suojeluorganisaatiot myös, mitä sä kerroit. Joo, tosi hyvä. Kiitos. Kiitos paljon. Vielä pari mielipidettä. Ehditään. Onko? Mä yritän. Joo, hyvä. Minusta kaikkien ihmisen tulee suojella luontoa, koska me riippumme kaikkiessa luontosta. Ensimmäiseksi me riippumme luontoa ruokalle ja vettä. Ja jos tuhoamme luonnon, emme voi selviytyä. Joo. Se on fakta. Joo. Hyvä. Kiitos. Ja vielä Tao, jos mä pysyin kärryillä, niin Tao, sä saat päättää vielä tämän.
Joo, tietysti kaikki ihmisten pitäisi suojella luontoa. Nykyään minusta yhteiskunta menee liian pitkällä. Mitä tämä sota, kaikki tämmöinen luonnonkatastrofi. Ihminen unohtaa, mistä hän tulee. Se luonto on kuin äiti, kuin kotimme. Niin emme enää. Tai nykyään myös tämmöinen, joo, vihreä, onko vihreä, mitä, vihreä energia käytetään paljon, kuitenkin se on hyvä juttu. Se on yksi tapa, ja sitä autoa, eikä niin nykyään käytämme sähköautoa, myös se on hyvä. Joo, hyvä ja paha, ikä menee kaksi suuntaan, en minä tiedä, Joo. ihan joo. Niin, ja tosi vaikea tietää, mikä vaikuttaa positiivisesti, mikä vaikuttaa negatiivisesti. Joo. Sä sanot, että yhteiskunta menee liian pitkälle, niin tarkoititko nimenomaan just sitä, että siitä aiheutuu sotia ja Joo. luonnonkatastrofeja? Joo. Niin jos me kulutamme hirveän paljon, niin silloin se aiheuttaa myös, tulee ekokriisejä ja sodat, ihmiset tuhoavat paljon luontoa ja rakennuksia ja vaikka mitä Joo, se toisiaan. kuluttajakulttuuri, tai semmoinen käydä paljon se, joo, energiaa. Joo, ylimääräinen turha Joo, kuluttaminen ja kulutuskulttuuria. Mutta itse asiassa ihminen ei tarvitse niin paljon. Ihminen voi tarvita vain vähän pärjätäkseen, like ruokaa. Ihan Joo. jos syötään paljon, sinne tuli lihavaksi. Ei mitään muuta. Se ei ole terveellistä. Se on toisinpäin menee. Joo. Me ei aina muisteta, miten vähällä me oikeasti pärjätään. Joo. Se on aivan totta. Näihin kommentteihin on varmaan hyvä päättää ja kiitos. Täällä tuli mun mielestä hienoja sanoja ja myös tietysti hienoja ajatuksia. Toivottavasti tuli pari uutta sanaa teille. Eli nyt me harjoiteltiin tänään mielipidettä, mielipiteen. Ainakin Pauliina taitaa olla menossa kielikokeeseen, niin viimeinen tehtävä on aina mielipide siellä. Mitä enemmän sä voit kertoa asioista, positiivisia ja negatiivisia puolia. He eivät siellä arvioi sitä, että mitä mieltä sinä olet, vaan miten sä pystyt operoimaan kielellä. Eli se pitää muistaa, että siinä treenataan kieliä. Siellä on aina tilannetehtäviä, nopeita situaatioita. Et saa paljon ajatella, vaan nopeasti täytyy reagoida. Ja sitten me aloitettiin tänään niin päin, että vähän kerrottiin. Siellä tuli vähän kyllä mielipidettäkin, mutta kerroitte ajatuksia ja sitten tässä tehtävässä kerroitte myös. Eli me harjoiteltiin kaikkia muita tehtävätyyppejä paitsi dialogia. Sitä me voidaan harjoitella sitten joku toinen kerta. Hyvä. Hei, kiitos. Kiitos paljon ja oikein Kiitos. mukavaa iltaa teille. Kiitos. Mamma, Hyvää kiitos. yötä. Hyvää yötä. Kiitos. Hyvää yötä. Moikka. Hyvää yötä. Hei hei. Moi. No moi. Tervetuloa.